Mitäs sieltä löytyy? Rikkaruohoja vähäsen. Mutta ei ihan kauheata määrää. Ei oo paljon, ja kun tämä on niin pehmeä, niin ihan niin helppo kitkeä. Ne. Sinun hommaa tuommoinen kitkeminen. On juu. Sitä väliin pitää tehdä. Ja mieluummin teet jotain muita hommia. Joo, ja kun sitä nuorena on ammatikseen joutunut kitkemään, niin ei sitä. Ihan nuorena, minkä ikäisenä? 14-vuotiaasta sinne lähes 20-vuotiaaksi niin joka kesä. No ei ihan, mutta sanotaan nyt 14-18 ja sitten taisin olla vielä ehkä viimeisen kesän ennen kuin menin armeijaan. Taisin olla vielä. Välillä oli muissa hommissa. Oli jo telakkahommissa välillä ja sitten oli venetehtaalla kesähommissa jo. Missä se oli se kitkeminen? Nauvossa. Viikomin puutarha. Mänty- ja kuusitaimia kasvatettiin. Ja siellä oli satoja metrejä ja joka suuntaan. Ja meitä oli siellä noin 30 henkeä kesällä hommissa. Aika paljon. Kylvämässä, harventamassa, rikkaruohoja poimimassa ja sitten suurin työhän oli tämä kouliminen, eli kylvetyt taimet nostettiin ja istutettiin uudestaan. Ja sitten niitä taas nostettiin 2-3 vuotta myöhemmin ja nippuihin ja säkkeihin ja maailmalle. Niin se on niin pitkäaikaista. Niin. No ennen kuin siemenestä on kasvanut tällainen taimi, niin siinä mennään muutama vuosi. Mukavaa hommaa. Miksi se sitten loppui? En tiedä. Mikä kutsu? Ai niin minua? Niin, minä läksin maailmalle eri hommi, moottoripyörähommi. Minkälaisia? Kilpamoottoripyörien parissa puhastelin. Ja kuljettaja oli? Jonni Wikström oli minun kuljettaja. Meillä oli hienot ajat silloin vuodesta 80 vuoteen 84, niin minä olin hänen seurassa mekanikkona maailmalla. Oli hienoa aikaa. Sanoppa terveisiä, jos sattuu katsomaan. No niin, jos Jonni näitä kattoisi, niin terveisiä vaan ja kiitos kaikista mukavista vuosista. Se oli hienoa aikaa. Hän on edelleen Turussa. On. Joskus soitellaan. Liian harvoin, mutta joskus. Ja ollaan nähtykin Imatra-ajoissa. Olla ja Turussakin sen jälkeen. No niin, puheet seis ja jatketaan työ hommi. jatkuu. Ei sulla yhtään parmoja siinä? Parmoja on vähän, mutta hyttysiä juuri. Hyttyset on jonnekin nyt hävinnyt. Eilen katos. Niitä oli ihan sairaasti. Joo. En muista, että noin paljon olisi ollut itikoita. Ja sitten ne katos kokonaan. Se on nyt tämä kuumuus on kuivattanut pois tämän sukupolven. Niin. Illalla kun olin uimassa, niin ei yhtään ollut rannassakaan parmoja. Ei. Parmoja. Niin. Joo. Eikä itikoitakaan Niin. muita. No parmoja on vielä, mutta hyttyset on. Mutta ei ollut silloin illalla. Niin, näin. Kyllä tämä Annabella kasvaa siis ihan älyttömästi. Hyvä niin. Kanat on löytäneet meidän juhannusperunalaatikon. Ja siinähän ei tietenkään, kun siinä perunat kasvaa, niin se saa olla kylpemässä. Niin aina kun ovesta tulee ulos, niin sieltä muutama lähtee karkuun ja ajattelee, että nyt ollaan luvattomilla teillä. Mutta kyllähän siinä nyt saa kylpeä, kun ei mitään ole kasvamassa. 5 samassa laatikossa.
Tää on nyt aika märkää kaikki tällä puolella, että ei parane nyt ylikastella. Lämpötilat silti nousee aika korkeaksi. Mä oon kastellut täältä vähän näitä harsojakin ja kattorakenteita. Tämmöisellä 28 astetta, niin nehän kyllä sitten kuivuu. Ei ole mitään homevaaraa. Ja kyllä se viilentää lämpötiloja hyvin. Sama kuin lattia. Tulee kosteutta. Tässä voi kyllä kastella itsensäkin aika hyvin. No niin, siirretään se sitten tuonne kasvimaalle. Tuossa juhannuksen aikaan yksi kyläläisistä näki karhun tuossa lähellä meidän hiekkakuoppaa, eli muutaman 100 metrin päässä meidän talosta ja ihan keskellä päivää. Ja sehän se oli syy, miksi porot ei ollut samalla alueella. Mutta nyt on porot palanneet ja tässä on 5 poroa, missä on 2 on vasaa, liikkuu tässä meidän pihalla ja ihan kesyjä, eivät pelkää mitään. Annettu niiden olla, koska nythän me ollaan kaikki aidattu, missä jotain kasvaa. Mukavahan niitä on seurata. Tottahan ne pelkää kovia ääniä ja nopeita liikkeitä, että ei ne nyt sentään ihan silittää anna. Mutta onhan ne tosi sieviä nämä pienet vasat. Mulla on ollut nuo naurit ja retiisit tiiviisti tuolla Harsonalla, ja enkä ole paljon kurkistanut, mitä nyt ollaan salattiin otettu retiisiä. Ja tänään mä ajattelin, että pitäisikö niinku katsoa, että mitä siellä on. Ja siellähän oli ihan älyttömästi tavaraa. Lehdet on tietenkin syöty, mutta on siellä näitä mukuloitakin tullut. Retiisit tuntuu, että nehän on kyllä ihan liian isoja, voi olla ihan puutuneita. Ei pysty käyttämään enää, mutta onhan sitä nyt jo aika paljon syötykin. Vähän on säilönyt, eli ryöpänyt ja pakastanut ihan pieninä paloina, mistä ne saa heittää vaikka sitten munakkaaseen. Mutta aika yllättävä saalis oli. Eli nyt pitää vaan siivota ne ja sitten käydä pesemässä ja miettiä, mitä niillä nyt tekee sitten. Jonkun verran ollaan maakellariin hiekkaan haudattuna säilytetty ja ne säilyy ihan hyvin, mutta se on just se, että ei kauhean usein tule niitä sitten kuitenkaan käytettyä. Pitäisi tietenkin pyrkiä siihen, että kasvattaa vaan semmoista, mitä syö. Turhaa se on kasvattaa roskia. Mutta naurishan on ihan mahtava ja makea syötävä.
tosi kuumia päivä, 28-30 astetta, varmaan jo toista viikkoa. Niin kasvimaalla ei jaksa kyllä kovin kauan olla. Pakko tulla välillä uimaa. Keskipäivällä on niin kuuma, että sinne pyörtyy. Mutta aina siellä jotain vähän saa tehtyä, kun ottaa vaan semmoisia pieniä tehtäviä. Ei ajattele, että pitää koko penkki kitkeä, vaan ottaa sieltä täältä, niin sillä lailla se menee. Ja kastella on saanut nyt aika paljon. Ja tuossa sadetinhan meillä on käytössä ja siinä on siihen pumppuun nyt tullut joku vika. Et toivottavasti se nyt ei hajoa kokonaan. Mitäpä toivoa.